No niin, morjesta vaan. Täällä ollaan taas Tervolassa. Ja tää on mun tää matkavideo. Ja jaksohan on kaksi, eli jatkoa jännittävästi viime viikosta, jossa olimme Mikan autotallissa. Ja siellä oli kauheasti kaikkea hyvää kasettia. Mutta tämä on jatkovideo, ja nythän me ollaan menossa tonne sisään taloon. Eli sulla on, Mika, siellä semmonen videohuone, niin sanotusti. On, mutta se on vähän vielä vaiheessa. Vielä vähän vaiheessa, mutta ei se mitään. Se on siltikin jo kuitenkin aika näyttävää matskua, että mennäänpä vähän katsomaan, mitä sieltä löytyy. Ui. Siellä on hieno kämppä. Mutta tätä me tultiin tässä videossa katsomaan. No niin. Tässä on Mikan videohuone, ja mä sain kunnian nukkua täällä viime yön. Siinä on mun kasetti, tai kasetti, ei kun sänky, mutta niin kuin, sain nukkua täällä kasettien seassa, mikä oli kyllä niin kuin suuremmoinen kunnia, koska täällä on hyvää matskua. Onko nämä jossain järjestyksessä? Ei tällä hetkellä ei. Ei ole kyllä missään järjestyksessä. Joo, eli sulla on tässä DVD:tä, pari hyllyä, sulla on laatikoita avaamatta. Tämä muuten eilen skannasi. Ui, tätä. Tää on hieno löytö. Tätä ei todellakaan löydy meikan mandoliinilta. Nämä on DVD. Tässä oli on VHS. Kyllä. Ja käydään vähän tarkemmin näitä hyllyjä. Mä otan ensin vaan tämmöisen yleiskuvan siitä. Siellä on sulla jotain tämmöisiä DVD-spessu-bokseja. No on kaikenlaista romuusia. Mikä onko toi Terminator? Onko toi mikä Terminator? Kakkonen. Hieno. Onpa hieno kyllä toi. Ja se oikein muoveissa. Että siitä tulee tulevaisuuden kyllä niin kuin todella haluaa. Sehän on kaikki muoveissa. Niin. Ne laatikot. Joo, ja Stallonen Rambo käsikranaattiboksi. Onneksi mulla on tää selviä tikku, niin näkee noin ylös. Koska... Ei, täytyy sanoa, että minä en edes muista mitä tuolla on. Siellä on jotain tommosia. Men in Black. Mä en näe mikä tuo perällä on. En minäkään, en tiedä yhtä, että mitä siellä on. No. Silloin kun tuo on kannettu tuohon, on nostettu sen ylös ja sen jälkeen niihin ei ole koskettu. Joo. No niin. Mutta hyvä, että tulee sitten. Sä voit tuota videota sitten katsoa, että mitä siinä on. Mutta se mikä meitä eniten kiinnostaa, eivät ole DVD-spesiaaliboksit, vaan meitä kiinnostaa VHS. Ja sitten sieltä heti löytyi tämmönen köykäinen löytö. Sam Peckinpah, Major Dundee. Ja ihan aito R-video pakkaus ja R-video snapperi kotelot. Että niinku, ei huono niinku ensimmäinen löytö. Niin tää oli se, mitä mä sanon. Tämähän yön siivet. Sehän on kans leikkaamaton tän R-video julkaisuna. Ja sit sä sanoit, että Piraaja 2. Ehkä. Tai pitäisi olla. Sitä sulla ei ollut. Ei ole. Piraaja 2, joo. Mutta siis kuten näette, niin tässä on aika monta R-video ihan originaali kansilla. Ja jos nyt palataan kohta tohon, niin täällähän oli vielä pirusti lisää punakantista R-video. Joo. Siinä on vaikka mitä, syvyyden saalistajaa, juurettomia. No Kvaijojen silta, eikö tääkin ole aika yleinen? On. Joo. Parhaat vuotemme. Odessa miehet. Tää on hyvä leffa. Epäilemättä en ole nähnyt. Karhusaari. Navaronen tykit. Ja tää me tosiaan, tästähän me mainittiin viime videossa, mutta tää me katsottiin eilen tossa, kun olin yötä täällä. Ja täytyy kyllä sanoa, että ei mikään ehkä niinku maailman paras leffa kyllä ollut. Mutta... Aika kaukana siitä. Joo. Eli niinku tästä voisi saada tosi hyvän kuvan, että tässä lukee, että amerikkalainen tarina on yhtä kauhea kuin painajaisuni. Kuoleva ihmissukupolvi yrittää epätoivoisesti pysyä hengissä. Vain väkivaltaisimmat ja julmimmat tulevat selviytymään, kysymysmerkki. Vai onko mitään tietä takaisin sivistyksen parin? On vuosi 1999. Viimeinen suuri sota on juuri raivonut. Ei siinä kyllä mun mielestä mitään sodasta puhuttu. Siinä puhuttiin katastrofeista, useimmista katastrofeista, mutta anyway. Eipä nyt siihen keskitytä enempää. Ei nyt ole ehkä välttämättä, siis se on harvinainen kasetti, mutta ei ehkä välttämättä sen arvona, että sitä maksaisi useamman kympin. Mutta ui, tässä on kyllä niinku upea, komea, ihana kasetti kyllä. Ja tosiaan R-videon snapper-keissillä on varustettu tämä. Ja kyseessähän on siis Hammeri-tuotanto, Muumiohaudan kirous, Curse of the Mummy's Tomb. Tää löytyy muuten suomalaisena DVD-nä. No, onko sulla DVD? Joo, se on. Sekään ei ole mitenkään kauhean yleinen, että tosiaan. Ja Humanoidi, se on pirun kova leffa kyllä. Barbara Bach ja sitten Richard Kiel, eli toi
Rautahammas on tässä, ja tää on aivan uskomattava hauska skifi-kalkkuna kyllä toi leffa, että se kannattaa ehdottomasti katsoa. Ja jos jatketaan vielä nopeasti tässä R-videon punakantisessa, niin Sinbad Tiikerin silmä. Tää puuttuu kyllä toi punaisena, että sehän löytyy sitten yleisempänä kasettina toi, löytyy toi niillä kamerakansilla. Joo. Ja Papillon tää saattaa olla, tää on varmasti niinku yleisin näistä. Niin, varmaan harvinaisin joo, että jos teillä on Papillon, tai siis jos teillä on vaikka muumiohaudan kirous, niin se voi vaihtaa ihan helposti Papillon. Niin Papilloniin, koska niin kuin, se on se, mitä kaikki haluaa etsiä, kyllä. Ei taho löytyä mistään tätä muu Papillonia. Niin, ei vai. Mutta joo, hei, jatketaan tässä, missä me oltiin. Eli siellä on takana jotain, siellä on sekalaista Scarface, onko K-18? K-18, totta kai. Mullakin löytyy se K-18-versio. Ei sitäkään kauhean helposti löydä enää kyllä. No ei sitä ihan. Siellä näkyy olevan Mario Bavan paholaisen kourissa. Eli tästähän mä skannasin just sen Euroopan vision kannen, mistä ei oikein ole selkoa, että ei sitä välttämättä ole julkaistu oikeasti ollenkaan ikinä. Siellä on Breeders ja sitten... Joo, Breeders. Onko se Neon Maniacs sitten siinä keskellä? Onko se Neon Maniacs? Oi, Neon Maniacs, on siellä Neon Maniacs. Ei, mä yläty siihen, voi ei. Mutta tämähän on kyllä kuvattu siellä Kavilla, oli Neon Maniacs. Ja se on kyllä harmi, siis mulla oli Breeders joskus. Ja se oli taas näitä, että niinku, tiedätkö, mulla on tää hyllyssä. Ja sitten tää on leikattu, en mä jaksa tämmöistä hyllyssä pitää. Niinku sehän on leikattu ja sitten mä vein sen pois. Niinku se on taas semmonen, ja siis toi on semmonen kasetti, mitä ei vaan enää niinku tuu yhtä vasta. Ei, varmaan syynä se, että kun se on kun mun niin. Nauhoilla, niin... Muistaaksä, että oliko nämä hyvässä kunnossa? Siis no, on se ihan ok kunnossa vaikka kaksan nauhalla, mutta kyllä se useamman pyörityskerran se on kyllä kestävä. Just joo. Niistä ei ikinä oikein tiedä. No, mutta sitten tässä on Nikke Soundsityä ja Harley-video tarroilla osa. Että siinähän on ja takana on siellä jotain. Malenka, toikin mulla joskus oli. Ja sitten mä ajattelin, että tämä on niin huono filmi, että en mä jaksa tätä enää ikinä katsoa. Eihän se ole sitä laahustamista. Joo, siis se on todella tylsä elokuva, mutta kuitenkin olen niin monta yötä itkenyt itseäni uneen, koska menin tyhmästi tekemään. Joo, siinä on kaikkea. Kauhujen yö, kaksi kappaletta. Blade Runner, oi, sieltä on niin kovaa tavaraa kyllä, löytyy sieltä perältäkin. Kolme teräsmiestä, sehän on erittäin huono elokuva. Ja mikä tää on Hove Vision? Niin. Siis tää on tosi marginaalinen julkaisija. Tää se kyllä on. Että ei niillä ole vissiin kuin joku ehkä 3 tai 4 kasetti, 5 köriä. Tai jotakin sitä loppuu. Joo. Tää on sika hyvä leffa. Ootko kattonut? Joskus vuosia. Mulla löytyy nimittäin Coderet DVD ja siis löytyy myös VHS, mutta niinku tosi toimiva pienen budjetin kauhuleffa, että sieltä katsomasta, jos ette ole nähnyt, niin kannattaa ehdottomasti katsoa. Ja siellä se kurkistaa Albatrossin vangitkin. Siellähän se on. Ja mafian ajojahti. Tähän vissiin on Charles Bronsonin ensimmäisiä leffoja. Se vasta mahtaa olla. Vincent Price. Tämä on oikeastaan ihan hyvä leffa. Mikäs on mafian ajojahti? Joku sanoo tuo ajojahti. Joo. Tämä... Niin ajoja. Niin Nikkenä, se oli jossakin suuntaan. Joo, toi mulla löytyy hyllystä. Nähän nyt ei ole varmaan missään järjestössä. Ei ole. Et, joo. Vaan sinne sullottu sitten tietysti Sateenkaarta. Siellä varmaan moni nytten kusee hunajaa, koska niin kuin, näähän on hienoja kyllä ja erittäin haluttuja Pukkihotellissa. Susi Larsen. Nämä taitaa muuten kaikki löytyä multakin hyllystä kyllä. Yöporttieri. On löytyy hyllystä kyllä. Mitä sanoisit, että miksi Sateenkaari on niin haluttu keräilijöiden keskellä? No ehkä se kun pari innostuu keräämään, niin sitä innostuu sitä moni muu. Niin. Ehkä se on se joukkohysteria. Niin, se on jotenkin semmoinen tämmöinen Mandela-efekti tulee. Mm. Mutta sitten... Oi, siinä se on. Ihan on kuule alkuperäinen hieno CBS Foxin vuokrakasetti. Ja se on huudosta huuettu joskus 10 vuotta aikaa, 15 vuotta aikaa ja silloin kun niitä oli jatkuvasti tarjolla ja hinta oli ehkä
maksimissaan 10 euroa. Siinä on, niin kuin sanottu viime jaksossa, niin siinä on mies ollut oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Siis kelakkaa 10 euroa on maksettu. Ja totahan ei ole näkynyt varmaan vuosikausiin. Ei niin, mutta Ruotsissahan se meni vasta 4600 ruutua. Eli on toi, mikä sen palstan nimi on Facebookissa, onko se Svenska? Niin, mutta Traderas oli myyty. Traderas, niin, mutta sieltä mä näin sen, että eli 4500 kruunua, eli se on se 450. Joo, 450 euroa. Että niin kuin miettikää siitä, että siis epäilemättä varmaan, jos nimenomaan jos löytyy oikeat huutajat ja oikeat ostajat, niin varmaan johonkin semmoiseen toi kasetti voisi mennä kyllä. Ja mä veikkaan, että se puuttuu aika monelta kyllä. Mutta nuo kaikki kolme osaa ostin Suomessa samaan aikaan Huutonetistä ja ne oli aika, sanotaan, että aika edullisen hintaan ne tuli jo tätä nykypäivän hintaan. Joo, ei, et sä saa nykyään, niin kun, et sä sais kyllä muutamalla kympillä, et missä. Ellet sä löydän jotain niin kun, myyjää, joka ei tiedä tätä asiaa. Niin. Mutta ne oli, ei siinä kellekään kilvannut. Niin. Huumereitti Ben Gazzara, kalkkunan metsästä, tämä on klassikko. Kylmäpäinen kyttä, tämä on ollut vuosikausia mulla hyllyssä, mutta siis en ole katsonut. Ja asfalttisoturi, ja niin kuin ihan, eikö nämä ole alkuperäiset Warnerin kannet? On alkuperäiset kannet, joo. Kyllä. Ja oliko tässä etiketissä joku juttu? Niin, minä sanoin, että oli hankala löytää sillä niin kuin tällä lokolla. Joo, eli mikä se toinen logo on? Se on niin kuin se... Se on se vaakunan logo. Tuossa on kasvot vedessä, niin sillä se tahtoo aina tulla joka paikassa vasta. Tuossa on kasvot vedessä, eli tuolla logolla tahtoo tulla. Niin joo. Ja sitten vielä Aquan nauvoja tahtoo aina olla. Just joo. Mä en ole ihan varma mikä mulla, mutta todennäköisesti mulla on just tuolla logo. Tuossa näitä koteloita, jos joltakin löytyy, niin joo. Voi tuota... Eli Star Video. Tämäkin on varastokappale. Okei, okay. Joo. Jos noita löytyy, niin... Niin. Ja toinen on sitten näitä koteilla, että kanssa kaipaisi, jos joltakin löytyy. Niin, Eldorado, että siellä on tuolle... Se on prässätty sisälle. Niin, eli prässätty, ihan niin kuin prässätty. Se on prässätty. Joo, eli sä et voi vaihtaa sitä. Ei voi vaihtaa. Joo, no joo. Se on aika hyvin, kun mikä leffa ja sitten tuommoinen mainos on sisällä. Siis mulla on aika monta näitä Eldoradoja, mä en ole ikinä nähnyt tämmöistä koteloa. Että voi olla vähän kyllä kiven alla noikin kyllä. Joo, mutta joku usko 5-6 kappaletta monta koteloa. Joo. Siinä on kyllä joo, ja tässä edelleen jatkuu sitten kostaja, ui, tääkin on kohtalaisen kysyttyä kamaa kyllä. Ja yleensä nämä niin kuin sateenkaari, noi rainbowt, niin ne on lähes järjestäen. Okei, tää saattaa ehkä olla yleisin tää karamba näistä. Omaksi niissä on kannissa ero. Mitäs niissä, niin toi, no tarra. Joo, ja toi pienemmällä, täällä on pienemmällä tekstillä tuo ja tuossa iso. Joo. Katos tommonenkin yksityiskohta, mitä varmaan monikaan ei ehkä välttämättä huomaisi. Ei välttämättä, joo. Kyllä, Mika huomaa. Mikäs, onks tää toi VTC vai? Eikö se ole Star Video. Star Video, joo. Eihän tätä, onks tätä VTC mustakantisena, osaatko sanoa? No, on mulla yksi kaveri, joka väittää, että sillä pitäisi olla. Ui. Ja tässä on klassikko, Koston enkeli, kyllä. Elokuva, joka ei paljon niin kuin... esittelyä kaipaa. Mä veikkaisin, että toi on siis semmonen, vaikka ei olisi niin kuin fix entusiasti, niin varmaan, siis moni tietää ton kuitenkin, että todennäköisesti, ainakin jos tykkää leffoista, niin on ainakin kuullut I Spit on Your Graveista. Se on se pahamainen niin on, väkivalta raiskaus video. Siellä on kaikkea hyvää. Tässä jälleen kerran, niin kun, tässä voisi tehdä vaikka kuinka monta hyvää videoa kyllä, mutta niin kun, ehkä me kuitenkin rajoitetaan tätä. Oi, tää mulla joskus oli, oi vitsi, menin vaihtamaan typerä, kun oli nuori ja typerä. Mutta se mulla on löytynyt kyllä. Ja itse asiassa mulla on tästä kyllä niin kun rippi on mutta niin kun. No se on juuri se, mikä huudosta. Se jää sitten Invasio Astros Monster. Niin, nekin oli parikymppiä. Niin, ei ainoa huutaja oli. Oi vitsi. Miettikää sitä, fix-kuuntelijat siellä niin kun. Siinä on lykästä rottien kosto. Sanoisitko, että se olisi arvokas kasetti? Koska... Ei se minun mielestäni niin kauhean harvinainen. Kuitenkin mitä on itsellänsä niin monta kertaa käynnissä. Ja siis kyllä sitä niin kuin tasaisesti tuntuu liikkuvaa. Että ainakin mun mielestä se on tullut. Niin kuin silloin kun mä ostin, ei sitä löytänyt mistään. Mutta tämähän on tämä legendaarinen. Nikke Sound Cityn VHS numero 1.
Joo, viimeinen mahdollisuus. Ensimmäinen kasetti, viimeinen mahdollisuus. Videotape Center, siinähän sitä on. Tästä me puhuttiin, mustakantista Videotape Centeriä. Joo, tuntematon leffa mulle, mutta niinku, nämä on niinku jotenkin, nää on, mitä sanoisit, että koska nämä on julkaistu? Kyllä ne varmaan menee 80-luvun alkupuun. Niin, 81 voisiko olla. Sillä varmaan. Siis varmaan niin kuin Suomessa alkanut kunnolla. Niin, eli noitahan on siis Tukholmasta levitetty. Että tai mistä noita Ruotsista. Mm. Veikkaisin, että Vaasastahan on lyhyt matkailu, kun siellähän on paljon noita pyöräilijöitä. Mm. Ainakin niiden paikallisten mukaan. Mm. Tässä on kans upea kansi. Mä en niin kuin tajua, miten tää liittyy tähän leffaan. Ei niin, mitenkään. Ei, siis tää on jotenkin niin kuin, tää on tavallaan jo aika siisti, koska niinku, tää on niin random. Tässä on muutenkin hieno se sarja. Että siinä on, joo, niin on. Niin siis tosi erikoisia kansivalintoja. Niin, siinä on näissä, näitä on ihan tyylikkäitä nämä. Joo. Tyylikäistä nämä sarja. Joo, eli mikä, toi on Kalsor-video ja jotenkin punakantinen tai joku. Joku semmoinen. Voidaan kutsua sitä vaikka sillä nimellä sitten. Mutta hei, tässä on huikeaa kasettia, pelko. Nämä on upeat kannet kyllä. Mikäs se toinen tässä sarjassa oli se? Se Lova, mutta se vissiin kannat sen johon. Joo, siis mennäänpä tässä välissä, voidaan näyttää tämä, että mä oon siis tullut skanneri ja tietokoneen kanssa tänne mukaan kyläille. Ja tässä mä oon kaappaillut tämmösiä kasettia. Tron, tää oli vaan kopio, mutta tässä on tää Lola. Kattokaa, kuinka hieno kansi, vau. Wow. Aivan. Fantastisen upeaa. Mikäs täällä nyt pyörii? Avaruuden pirut. Avaruuden pirut pyörii. Joo, mutta ei mitään. Jatketaan. Video Odysseia. Niin, sitten sulla oli tässä... Tässä oli tota... Näköjään on... Cine Hollywood. Se on joku semmoinen... Ei ole seille niinku alkuperäinen. Tuossa, täällä on alkuperäinen. Joo. Onks tää kopio vai? Ei se kopio, täällä on joku ruotti. Joo. Miten ne viritelmä se on? Mutta tässä on, tämä on ainoa Cine Hollywood, mikä multakin löytyy, on tämä Zebra Force. Mutta sitten sulla onkin vähän enemmän. Mikä sanoisit, että Cine Hollywoodissa on alkuperäinen kansi? Onko sillä mitään väliä? Siis Kotelo. Kotelo, niin. Siinä on alkuperäinen kansi. Tämäkö on alkuperäinen kansi? Niin, siis Veska Valtteissa on ollut samanlainen alkuperäinen. Joo, okei. Okay. Nämä on varmaan vähän samaa lafkaa, nämä Cine Hollywood ja Veska Valtteissa. Mitä? Ei. Hyvin mahdollista. Niin, koska se on samantyylinen tämä kansidesign näissä. Ja samasta lafkassa ne löytyy niin luettavasta. Mm. Mutta tästäkin on, tämäkin on vähän sellaista tuntematonta maastota. Kuinka paljon näitä on Suomessa julkaistu? Että... Varmaan aika monta. Niin. Tai mutta... ei välttämättä, eihän se Suomessa varmaan julkaistu yhtä, että ne on vain siellä. Mutta kyllähän on aika monta kasettia ainakin, mitkä on niin kuin Niken kasetti sisällä. Niin kuin, eli ohukainen ja paksukainen, niin se on sinne Hollywoodin kasetti. Mm. Sitten on tuon Born Winnerin nähnyt sinne Hollywoodin kasettina, eli Syntynyt voittamaan, että todennäköisesti sekin. Ja sitten oli tuo Place into Hell on kanssa sinne Hollywoodin. Tämä. Joo, kasettina. Mutta hei, täällä. Joo, jatka vaan. Mitä näitä muita? Täällä on tää komia, upea, erittäin upea sarja. Mä oon todella kateellinen tästä. Tämähän meni just huudossa 260 vai... Ei kun siis tuolla Facebookin palstalla. Oliko niin kova hinta? Joo, siis mä lopetin 250. Joo, no aika hyvä. Ihan hyvä hinta on. Vai muistanko mä väärin? Oliko se 230? Voisi olla, että ei seuraava nouse niin korkeaa. Niin. Että niin kun, mä ajattelin, että ei, mä en, mun ei mielenterveys enää kestä. En tiedä. Lompakko voisi kestää, mutta siis kun mun mielestä se on järjetöntä maksaa noin paljon. Tämän mä sain vaihdossa justiin, tämä Crypto The Living Dead. Tämä mulla oli huudossa. Sitten se oli semmoinen huuto, että mä unohdin tämän taas, että mä en muistanut korottaa sitä, mutta se meni. No meni. Mulla on useampi kattava. No okei. Okay. Eihän enää ole. Ei ole enää. Armi. Samurai Piraatti, tämän mä sain Arsilta. Tämä on ruottalainen no, kanssa. Siinä on tuommoinen valokopio suomenkielinen kansi sisällä, mutta se on niin oma näkeinen. Joo. Ruotsalaisen kannen on. Ja sitten tässä on klassikko matskua. Hui, hui, The Exterminator, The Man They Pushed Too Far. Ja tämä on vähän leikattu, muutaman minuutin leikattu. Niin, mutta tämä silloin sisällä VTC:n kasetti. Että niin, tämä on se, niin. Sininen, että se on leikkaa. Joo, me eilen tässä vähän puhuttiin. Ja siis mulla on tämä joskus ollut tämä, nimenomaan tämä kultakantinen. Voitko avata se? Vaan. Niin, toi kultakontinen mulla on ollut, ja siellä oli tää just sama kasetti mukana, ja sitten meillä oli joku väittely jonkun kanssa, että niinku, onko toi leikkaamaton, mä ajattelin, että se on leikkaamaton versio. Sitten ei oo.
sitten niin kuin myöhemmin kävi ilmi, että siis mulla on vaan on ollut siellä niin kuin se eri kasetti sisällä sitten. Että niin kuin. Ja vielä, mutta punakotelo, jos löytyy joltakin, niin mulle voi tarjota. Punakotelo. Siis sitä R-videosarjaa. Niin, siis juu. Niin aivan, täällähän jatkuu myös Video Express, eli ui, leikkaamaton teilaaja, Martin Balsam ja Charles Bronson. Juu, harmi, että tosiaan Charles Bronson ei oikeasti teilaa ketään, eli siis se, mitä tarkoittaa se, että sidotaan johonkin kärrynpyörään ja hakataan kepillä kuoliaaksi, että sitä se ei valitettavasti tee, mutta oikeastaan toi teilaaminen on suomalainen termi, se yleensä tarkoittaa, että joku tapetaan, että sillä ei varmaan ole semmoista. Tää mulla on Duffy Tangerin kettu. Enter the Ninja multa löytyy. Tää on hieno kasetti. No. Ja leikattu vissiin mitä 8 minuuttia tai jotain. Siinä niin paljon sitä. Kyllä se mun mielestä on minuuttikaupalla on leikattu. On se pitempi kuin se kamerakantti. Onko? On minun mielestä on pitempi. Hmm. Mutta siis leikattu kuitenkin. Joo. Tyttö sopassa. Mä en tiedä kuka, missä sopassa ja kuka. Kolli ja haava. Murha, päästäkää etsivä irti. Ui, seikkailujen sankari. Sean Connery, Michael Caine, Christopher Plummer. Kovat näyttelijät. Ja taksikuski. Tästä me puhuttiin, että tämä on yllättävän yleinen tästä sarjasta. Että joo, niin se on. Ei mä saa sanoa, että se niinku riasakkaasti tulee. No ei, mutta ei ole edes Babylonin verta. Niin, mutta se Babylonin oli superharvin. Niin, siis joo, sori, joo. Siis me niinku, me puhuttiin äsken vähän väärin, että sitten totta kai Babylon on ihan sikaharvina, jos tästä sarjasta puhutaan. Sitten sulla näkyy olevan Torn Emiä tuolla taustalla. Vilastaanpa sinne vähän sen tota noin. Niin. Tää on näköjään cleaning cassette. Otetaan sitä edestä pois. Ui vitsi. Tää on kans, mun mielestä tää on mukava sarja. Tää on semmoista, tää varsinkin se, missä ne menee koko etu ja takaa ja City Under the Sea, Hundra, Barbari kuningas. Tää on kova kela ja on harvinainen kasetti. Ja hyvä leffa. Hyvä leffa ja siis mä olin tosi, silloin kun mä ostin näitä juustolaatikoita, niin Hundra oli yksi siellä, niin se on niinku näitä hetkiä, yes. Nyt löyti kunnolla. Ja Wicker Man, se on huippu. Muistaakseni 40 taisin huutonetista ostaa, tai jos sen no, väärin muista. Sekin on suurin osa sitä nostettu silloin, kun ne tein kellekään kelevana, muutamalla eurolla muutettu. Joo. Tietenkin Arttun rekastelta muistaakseni. Tämän mä taisin silloin Terolta vaihtaa. Tämä itse asiassa oli yksi niistä, minkä mä vaihdoin tähän Monster from Outer Space, niin tämä taisi olla yksi, minkä mä sain vaihdosta takaisin. Taistelurekka. Että sinänsä ihan, kyllä mä sain ihan hyvää kamaa takaisin sieltä. Kyllä ne on kummasti hävinnyt nekin, että tämäkään ei ollut niin kauhean vaikea löytää tämä monsteri silloin vielä 10 vuotta. No voin kyllä kertoa, että nykyään se on siis ei, tätä. Ei niitä nykyään näy missä. Niin, olen etsinyt kyllä. Onko näistä kaikki, onko nämä VHS? On, vai? Kaikki on VHS. Kaikki on VHS, voi vitsi. Meidän on paljonhan betoja löytyy näistä kyllä. Joo. Tässä on ihan tuntematon kasetti. Joo, mutta se on hyvä leffa. En ole todellakaan kuullutkaan Ostettu kuolema. Se on mielestäni kyllä erinomainen. Joo. Don't Look Now. Tämähän on huippu. Tämähän on julkaistu aika montakin kertaa. Joo, niin on. Ja Conan Barbar. Montako Conan Barbar julkaisi? Onko sitä vaan toi yksi vai? Eikö on sitten iso. Eikö niin Conan Barbar? Niin. Se kahdella kannella sitten minun mielestä on. Eli englanninkielinen ja sitten tämä suomenkielinen. Joo, siis munkin mielestä joo, englanninkielisellä on toi, mutta sehän on. Sitä ei ole tullut mulla vastaan. Mutta niin kun, kyllähän Conan ei todellakaan selittämistä tarvi, kyllä. Hyytävä yö, Agatha Christie. Ei sano mulle mitään, mutta tätä mä en ole ikinä nähnyt livenä. Verinen viikonloppu, Speckin pahin. Onko näin? En ole nähnyt. En siis sitä isokantista kyllä, mutta tätä pienempää. Vai oliko sitä isokantista? Joo, isokantista. Joo. Se muuten taitaa mulla olla, mutta siis pienikantista en toi eka kerta, kun mä oon nähnyt sen. Missään tota. Semmonen hylly, siis aika kuumattavaa kamaa täytyy sanoa, että siinäkin on. Mä nyt siirtelin näitä, kun ne. Ei. Sä oot ihan mielis mukaan siitä. Joo. Mä koitan saada ne vaan tuohon samaan paikkaan, mistä mä olin. No. Ihan. Hyvä. No sitten tässä oli tota. Mitä tässä nyt on? Nikke Sound City. Eli nyt täytyy vähän tätä niinku rimaa nostaa, että niinku tämmönen, mikä normaalisti olisi ui, niin nyt ei jaksa edes niinku noteerata sitä.
Ja tässä oli näitä, mitä mä eilen kaappasin. Tai en mä tätä kaapannut, mutta niin tämän mä skannasin. Kolmas kanavaa. Ja sitten tää on tää, mikä tää oli? Sano nyt suomen. TV-kasettipalvelu. Näitä vois kansia kans, kyllä on löytyy. No, joo, näytäpä siellä. Onks näissä kaikessa parasta seksiä? Näissä on joku eri. Onks tää aina sama tää parasta seksiä? Siis tuo teksti? Niin. On. Siis niinku, siinä on vain lueteltu, mitä ne on julkaissut. Se muuten oli yksi, mikä sulla varmaan oli tuo käsitellyt. Se oli se Lee Frostin tää, toi erikoisleiri. Love Camp 7. On, joo. Niin. Se on puhdistettu. Joo. No, ei me nyt mennyt takaisin sinne ettiin. No, sitä, se on jossakin. Se saattaa olla hakemisessa. Se tulee joskus vastaan. No, kyllä ne, me lupaa, että me tälle saa vielä ne hyllyt. Ai vitsi. Kuvaa, että on puhdistettu, joka haluaa tehdä. Mm. Joo, se on oleellista, kun tekee tämmöistä urakkaa, että se myös halutaan tehdä. No joo, ei se kato, niin. Se ei tarvi rahaa, niin mikä siinä. Mutta sitten tässä on, oi, Kalman ralli 2000, mutta kerroppa tästä traaginen tarina. Akfa, eli käyttökelvoton. No ei saa vaan käyttökelvotolle. Okay. Se joku parikymmentä minuuttia pystyy kattoon ja 15-20 minuuttia sitten se sotkee kuvaa päin ja just. Joutuu putsaamaan ja taas voi kattaa sen. Joo. 10-15 minuuttia. Mutta siis semmoinen tosi rasittava kasetti. Nimenomaan. Niin. No harmi. Juuri mutta sitä semmoista. Yes, terroristit. Tämän sain muuten Arsilta kanssa. Olikohan se beta, en mä muista, mutta niin kuin oli mukava saada tuommoinen. Tässä on näköjään snapperi kohtelu. Se on ihan ylimääräinen siinä. Sä oot varmaan pistämässä sen johon. Kyllä se johonkin löytyy. Hei, siellä on kaksi killer-nunnia. Kyllä se johonkin löytyy paikassa. No, tuomitut. Toi on oli Nordikin toi tuomitut. Ja sitten tässä on tää Ninian Kosto 2, missä mitään ei näy. Joo. Se on niinku raskaasti kyllä saksittu versio toi. Se on kyllä edelleen. Joo. Vain oikea käsi. Oliks tää on joku Italo-krimi? Joo, krimi se on. Joo. Muistaakseni ihan hyväkin vielä. Joo, ei ole. Tosin en ole alasataa varmaan, muistan kun meidän eri elokuva, mutta kun on niin samantyyllisiä nuo kaikki. Mm. Mikä on Grey Eagle? Jaa, joku länkkäri. Siellä on Operaatio Koleman natsat. Täällä on vähän joka puolella noita snapper-koteloisia. Ja sitten tässä on lohikäärmeen tappaja. Oi, Walt Disney-versio. Kyllä, voi sanoa kyllä, että ei ole yleinen kasetti. Ja sitten toinen heti vieressä. Oi, patkaret ja pillit ja kit, VHS. Niin kuin semmoinen kasetti kyllä, mikä on täysin niin kuin tavalliset pulliaisille mahdottomasti saatavista. Ja Saint Arkankelun nunnat ei liiku kyllä varmasti. Ei todellakaan. Sitten siellä on jotain tuommoisia harmleemia armoita. Eikä se ollut toi, se on se Spook Who Sat By The Door, se Blaxploitaatio-film. Kyllä se Blax on. Sitten tässä oli jotain tämmöistä valuvaa kuolemaa. Jos puhuttiin, että noita 50-luvun science fiction-leffoja ei liikaa Suomessa julkaistu, mutta tossa on toinen 50-luvun science fiction-leffa, toi Bloppi. Näitähän se vissiin, eikö nämä? Nämä on kaapannut tai skannannut, mutta joo, siinähän oli Black Digamoron. Se odotan innolla, että mä pääsen katsomaan. Se näyttää niin huonolta filmiltä kyllä. Siltä se kyllä näyttää, että en ole vielä katsoa. Tää on kyllä hyvä. Sanoisitko, että suoraa toimintaa on harvinainen kasetti? Kyllä se tuntuu olevan kohta. Joo, siis mä en ole ikinä nähnyt myynnistä, paitsi sen kerran, kun mä sen ostin, jos oliko kympillä kosti. Että niinku, mutta niinku, kyllä se tuntuu olemaan aika kysyttyä tavara. Ja tässä on kyllä, Westroni on mun yksi suosikkino julkaisija. Siinä on Metropolis Giorgio Moroderin musiikilla ja sitten oi, Chopping Mall. Tää on hieno leffa kyllä. Eli mitä supermarketissa, niin noi vartijarobotit alkaa murhaamaan ihmisiä. Tää on tätä, miskä tätä nyt sanoit, pienikoppasta Westron Esseltä julkaisema. Oliko tää Esseltä? Ainakin se oli se yksi jossakin no. Esseltä perässä. En mä tiedä. Se oli, siinä on Jorissa lukee, se oli Esseltä. Mutta Jorista ei oikein tiedä, että onko se oikeasti levitetty. Niin. Julkaistu on, mutta voisi, jos siitä on puuttunut syystä tai toisesta sitten levitys. Ja sit sulla on vaatimattomasti kaksi Scanners tappava ajatusfilmiä siellä. Eri kansilla. Niin. Oliko ne, mitä niissä on eroja? En minä muista mitään, mutta kohta se selviää. No niin, näytäpäs vähän kameralla.
ei siinä kyllä paljon sitä leikkiä. Siinä on vaan toi tarra sulla on erilainen. Niin, toisessa tarra. Joo. Mutta ne on selvästi erilaisia. Niin. Toihan on pikkusen leikattu siitä pääräjähdyksestä. Sitä on niin, vähän lyhennetty. Niin, joo. No sitten tässä oli tää, me käytiin jo läpi. Tää. Siellä on jotain R-videoa, Candle for Devil. Mikäs tää on Joe D'Amato? Kuuma työt, Frankin Supergirls. Polttopiste, Afrikka. Tain toi, mikäs toi on toi? Tää siellä monta, ei siellä monta ole. Matka tuntematta, tästähän oli puhe, matka niin tuntemattomaa. Kyllä oli, joo. Siinä on Texas palaa öisi, joo. Taistelu tulee. Hieno kansi. Joo. Svengi nuoret. Mitäs täällä oli? Katsotaan mitä siellä on, salamanteria ja... Mikäs toi salamanteri? On, se on hyvä, oikeinkin hyvä elokuva. Ai jaa. Harvi. Ei sano mulle mitään, salamander. CBS Fox. Frankko Nero ja Anton Kinni. Okei, mulla ei, toi ei kerro mitään. Tämä yllättävän kirjaava sekin näyttää olevan. Tämä oli muuten semmoinen, mitä minun piti aika pitkään heittiä. Ai jaa. Miten, että miksikäs oli niin hankala löytää. Joo. Ei täällä mulla ole kyllä ollenkaan. Tuo on kans, mikä oli kohtuu. Sihiläisklaani. Vaikea löytää. Onko se joku Italo? Oo. Alain tai Delon. Eikö se vaan ranskalainen musta? Alain Delon näyttää olevan siinä. Onko se ranskalainen? Kuitenkin joo, joku no eurooppalainen. Niin tässä... Tää piti vielä näyttää katsoja. Terror Vision. Tää on hauska science fiction kalkkuna kauhuelokuva kyllä. Että tässä on, kuten kuvasta näkyy, hienoja monstereita kyllä. Joo, kyllä suosittelen vilpittömästi. Tässä on Necropolis ja Mysterios. Joo, Mysteria. Mä itse asiassa eilen katsoin, että sieltä löytyy tommosia pikkukasetteja. Jotakin. Panic. Hohto. Joo. Mitä siellä on? Cry for Cindy. Sohon kuuma työt. Kyllähän siellä on. Siellä on. Kaikenlaista roskaa siellä on. No. Tämä on kauhean erikoista. Rottweiler. Tämä on Amerikka. Tämä on Aasia. Force of Four. Tähän tuolta sitten vielä löytyy. Yöpedot. Ootko kattonut Wild Beasts? Olen sen joskus kattonut. Se on hyvä. Aikaa. Se on täyttä rautaa. No. Siinähän niitä. Ja sitten tulee tämmönen kerpa. Oi, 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 tässä on heti löytyy, niin kuin oi, Doctor Strange ja pahan voima. Kyllä, tää on ihan, tää ette nää unta. Se on ihan totta. Sieltä löytyy. Tässä on tämmösiä. Mikä tän laatikon tarina? Onks tää niinku... No siis tämä on mikä alkujaan joku 3-4 laatikkoa. En laittanut alkuperäisiin koteloihin, laitoin vain ne missä ne oli ja... Putsasin vedellä, niin ei niistä tule, niin kuin, ei siitä pinnasta tule, enkä poistanut tarroja. Mm. Ei siitä tule niin liukas, jos sen vertaat tuommoiseen. Mm. Tai puhas, ei tule niin puhas. Meinaatko sä käsitellä näitä uudestaan? Meinaan, no veepä tuosta sormella. Joo. Tuosta laatikko alta pois, niin tuolla on sitten mitä on alkoholilla käsiteltynä, niin siinä on kuule yöllä ja päivällä ero. Okei. Oi, oi, se on kunassa. Kyllä sen tuntuu erilaiselta. Siis se on aivan kiiltäkin kuule, kun en kehtaa sanottu mikään. Niin. Se on niinku, ihan niin kuin ne olisi uusia. No ne on kuule niinku pakasta vettä. Mm. Kyllä kuule, kauanko sanoisit, että sillä on keskimäärin heitä jotain, että kestäisi niinku yhden käsittely. Kun sä alat putsaan sitä ihan niin kuin sanotaan, jos ne on muutama tarra ja niin kuin... On likaa ja kauan siinä suurin piirtein menee. Jos me kasettiin ja kotelun putsaa, niin kyllä siinä menee se vartti. Vartti, että hei miettikin menee vartti. Niin miettikää siitä, tässä on no, se on ilta hommaa, tuossa on katsoa elokuvia, niin samalla hinkkaa. Joo, no, mutta siinä samallahan se menee. Nukkumassa, niin siinä, samallahan se siinä menee. Siinä se menee samalla, kun katsoa elokuvia. Mulla oli tuo ryhmintämurha. Niin, eikö sä pyytä? Joo, niin kysyin. Ei se ollutkaan kuin kaunis Veera toi, kaivohuone. Niin. Circus World, mikähän tää on? Anna isälle jähväs. Tämä just kaappasin vähän aikaa sitten. Anna isälle jähväs suukko. Itse asiassa mulla on kato läppärillä tuolla leffoja, mitä mä olisin voinut junassa katsoa, mutta mä en nyt katso mistäkään, kun mä tulin tänne. Katsotaanpa tämä, mitä täällä on. Katsotaan se nyt sitten mitä. Näytäpä sieltä. Mun on vaikea penkoa tämän kameran kanssa, mutta... Annaanpa niitä johonkin tuohon. Elikkä siinä on se syko. Syko.
Saturn Tate Feveri. Joo. Sanu Rantakon teurastaja. Joo. Tässä oli Nike, kato. Kyllä, siellä oli Niken tarjo pahan Dr. Strange, se me jo käsiteltiin. Tai jasteltiin. Kivikova kolmikko. Se on hyvä. Melodin laa. Dracula ja... Draculaa löytyy. Mies, joka rakasti kissatanssiin. Joo. Pahan ennen. Mestaritappaja ja hotellivideo. Hotelma. Raakaa peliä, myös hotellivideo. Ja siinä on maan vallatus. Joo, kyllä. Eli onko noita kolme galaktikaa julkaistu Suomessa? Just sä kerroin eilen sulle sitä sen syklonin hyökkäys. Niin, sanois nyt vielä. Niin, eli kun me Helsingistä jonkun, tai taisi olla ilmanen kasa, missä oli omaakin kasetta ja se syklonin hyökkäys. Ja me sitten yritin sitä kaupitella joka puolella huutonetissä ja muualla sitä kukkanosta. Ja sitten tuota, minkä minun videokallion vein sitten seuraavana kesänä, vein kaksi bussillista kasettia. Siinä oli syklonin hyökkäys. Se antoi muistaakseni hyvitti, kun mitä osti kasetteja, se oli 20 euroa. Ne. Tästä on ehkä 10-15 euroa. Niin, että miettikää sitä. Ajat, niin kuin puhuttiin tuossa, että nämä keräilyajat on vähän muuttunut sitten kuitenkin. Että, tässä, että niin kuin se, mikä ennen oli niin kuin ihan yleistä kauraa, niin nykyään saattaa olla, että ei ihan niin kuin irtoakaan sitten kuitenkaan. Että siinähän on katsottu omaa kaksa. Aikustin seksi irstoitu. Aika eksotista. Joo. No jotain saksalaisia animaatioita. En oo katsoa sitä. Se on Sante, niin se on tällainen. No se on jossakin se. Se oli joo, mä katsoin Nordikki oli tossa. Tuossa se on tuossa. Tässä on Sante oli joo, mä katsoin sitä tossa joo. Joo. Suuri pakoretki. Hotellina. Niin. Sierra Matren aamainen. Olikos täällä vielä joku... Eikö sinä katsonut aina, että oli joku vielä? Minkä siihen? Mä en nyt muista. Oliko täällä joku? Shaft ja orjakauppa. Se on semmonen kyllä, mikä olisi kyllä niinku haussa. Hulk, vihreä paholainen vai mikä se on? Hurjimus. Vihreä hurjimus. Joo. Kiittävällä vain näin. Mitäs täällä vielä jotain? Mä oon täällä jotakin. Mä oon mitään erikoista siinä. Joo. Mutta siinä on, kyllä tuossa mä sanoin, että kyllä siinä aika erikoisia on. Sitten sulla on vielä tässä, on. Täällä on jotain sekalaista taas. Se on Deathstalkeri Elephant Mannen. Sitten täällä on Valuvaa taivasta, Korppia, Ilmojen paholaiset. Ja perjantai 13. päivä Orpo. Niin ja Taistelija, mun suosikki. Atlantis Interceptors, missä viipyy DVD tai Blu-ray? Me vaadimme sen, vai mitä? Joo, en kaipaa. Etkö? Säkö et kaipaa? En kaipaa. No, mä kyllä kaipaisin. Mandingo löytyy. Sitähän mulla oli vähän aikaa tuossa DVD-videossa. Sehän on se suomalainen DVD. Se on paljon lyhyempi versio kuin toi. VHS. Joo, että... Joo, siis se on eurooppalainen versio. Se on, sitä on leikattu kaikki noin paljaspinta pois. Mutta tässä on Jor, mutta valitettavasti tämä kyseessä ei ole suomalainen kasetti, vaan... Tanskalainen. Niin, mutta tämä taitaa olla leiskaltaan samanlainen kuin toi... Joo, sillä se oli Huutonetissa oli iso kasa. Joo. Jossakin, jollakin myynnissä. Mikä se, että myykö se tuo Jori? Me olet kaikki muut oli suominauhe. Niin se... Oletit, että se on suominauhe. Mutta ei ollut, voi vitsi. Se ei oli... Se on. Ei, se ei valitettavasti ollut. Niin. No, ehkä se joskus vielä tulee. Ehkä. Joo. Beer Hunter. Tää on, kyllä täällä on niinku, kuten te olette varmaan katsojat nähnyt tästä videosta, täällä on kyllä niinku Mikalla on kasettia, vaikka muille jakaa. Las Vegas. Oli se silloin, kun joku tulisi penkon tallista lisää. Niin, että tosiaan, niin kuin viime jaksossa sanottiin, että jos kiinnostaa tulla penkomaan, niin tänne voi tulla sitten, varmaan kannattaa ilmoittaa ensin, tai kysyä lupa. Että niin, varmaan osoitekin on ihan järkevää. Että. No on se, joo. Mutta ei me nyt tässä sitä aleta sanomaan, vaan sitten voi ottaa varmaan suhun yhteyttä Facebookissa tai jossain, jos semmoinen kiinnostaa. Joo, kyllä. Joo. Ilman muuta. Hei, sulla on vielä tässä, täällä on kaikkea näitä DVD-laatikoita, mutta onko nämä LP? Niin kun, jos ihan nopeasti vielä loppuun tähän loppukevennyksi, voidaan vilkaista vähän sen sitä. Se näyttäisi ensimmäisenä olla Nightmare on Elm Street. Näitä helpoin katsoa tuosta.
Niin no, joo, jos sulla on tämmöset, nämä on periaatteessa tämmösiä. Siinä on Sudden Impact, Oceano, Trek Bloopers, Razorback. Oi joi, täällä on kyllä niinku hienoja soundtrackeja kyllä. No, vähän semmosia, että... Joo, tästä melkein voisi tehdä oman jaksonsa kyllä, mutta siis mä en ole mikään soundtrack-ihminen, mä en niin tunne noita. Siellä on, sulla on italialaista. Siis siihen mun painottunutkin. Joo, okei. Okay. Mutta siis niissähän on kyllä usein tosi hyvää musaa. Joo, tämmöistä hyllystä. No, minä olen miettinyt, jos myös kaikki pois. Mutta... Joo, mä tiedän ainakin yhden, joka Tampereella on erittäin kiinnostunut. Näinkö? Joo, kyllä. Tämmöistä hyllystä. Hyllystä. Poliziona. Siellä on vaikka mitä. Näin mulle sano mitä, mutta siis sen mä niinku näen, siis tää on upeeta taidetta, mitä näissä on, ja varmasti musa on kans kyllä niinku tosi hyvää sitten. Joo. Mutta hei, kiitoksia Mika. Tämä oli oikein erittäin mahtava tota. Tänne tuli nyt perhe tuli kotiin, ehkä se on meidän merkki, että me voimme lopettaa. No niin, sieltä tulee. Mutta ehkä vielä edessä on yksi koitos, mikä täällä Tervolassa käydään, mutta sen te ehkä näette ensi viikolla. Kiitoksia. Rewind it.